Mä oon Sonja. Mä oon Maija. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelataan Rainbow Friendsia. Ja tää on meidän eka pelivideo, joten tää voi olla aika huono ja meillä ei oo ihan paras screen recorder, mutta yritetään kuitenkin tehdä tästä jonkinlainen video. Ja mä ajateltiin tehdä tää tällä tavalla, että jos me läpäistäisiin tää eka osoitesta, niinku tää eka valossa, niin sit se on niinku part 1, sitten part 2, mutta me yritetään tottakai läpäistä. Tää on 3. kerta kun yrittää kuvaa, koska Maija on kuollut pari kertaa jo, mutta ei se haittaa mitään, me nyt yritetään. Ja joskus ei ole toiminut tää ääni, että nyt toivotaan, että tää toimii. Joo. Että me ollaan aika aloittelijoita tässä, mutta joo, toivottavasti kuitenkin tykkäätte. Voitte laittaa meille kommentteihin, mitä pelivideoita haluatte täältä Robloxista. Ja joo. Nyt odotetaan jos että... Joo. Ja me voitais myös tehdä semmosia face to face videoita, tai sellaisia niinku, että me vaikka kerrotaan itsestämme. Ja kaikkia. Ja tehän nyt vaan näette mun eri Sonjan tän pelin. tää silleen. Ja siis jos haluat näyttää, niin jättäkää vaan. Mä oon toi Maikkulipuiletti. Joo, ja mä oon Rainbow Cookie, Sonja Maija 110. Joo, mä en kyllä varmaan hyväksy, koska mulla on niin paljon pyyntöjä, mut No mä hyväksyn. mä hyväksyn vaan semmoset, jotka laittaa kommentteihin, että hyväksyy sitä oman käyttäjänimen. Mä niinku hyväksyn ne kaikki, ketkä on niinku pelissä mukana. Malle. Koko. Ois joku Oikeastaan skippaa. ei jaksa koskaan tätä. No, joo. Katsotaan nyt, mä sanon mitään tuhmaa tähän, mutta joo. Tää voi olla vähän pitkä video sitten. Joo. Koska me ei pystytä siis tällä meidän mitä? Joo, niin me yritetään, tällä kuvauksella me ei pystytä niinku paussaa. Niin, no tähän on sellaisia part 1 vai 2. Joo. Me muuten pausattais aina välillä, ettei tästä tulisi liian pitkä tää 5 minuutin video. Mutta nyt tästä voi tulla jopa yhdestä videosta 15 minuuttia. Koska ei voi koskaan tiedä, mitä on näitä kestää, koska jos ihmiset on niinku silleen... Nyt ei kuolla, Maija. Se oli nyt vaan, mutta jos ihmiset niinku on silleen noobeja, niin sitä se kestää kauan. Koska yhden kerran niinku täällä oli jotain 5 ihmistä, on aina Joo. Ja siis jos te ette tiedä miten tätä pelataan, niin tässä pitää nyt saada näitä. Ja tässä on 2 hirviötä tällä hetkellä nyt aluksi. Sininen ja siinä voi mennä pahvilaatikkoon, että se ei ota sua kiinni aivan. Että se ei ota sua kiinni. Ja sitten on se vihreä, mutta se näkee sitten pahvilaatikossa, joten siinä pitää vaan varoa. Se on vaikea varoa. Vaan välillä, jos se yhtäkkiä tulee jokin jostain. Joo. Niin se voi olla vaikea. Joo. Mulla on 7. Mennään videon pariin. Joo, tää video on kyllä kestänyt mun jostain. Se on ihan sama. Me ollaan vähän tämmöisiä sekoilijoita, joten älkää miettiä. Te voitte myös kysyä meiltä kommenteista, kommentteihin kysymyksiä. Ja voidaan joskus laittaa video. Joo. Että jos me saatais vähän enemmän tilaajia, niin me voidaan tehdä Q&A-video. Ja Huotaa. Ja se olisi tosi kiva olla joskus vaan niinku aina tossa toi vihreä. Se vaan tekee tolleen. Moi! Moi. Niin jos se saa joskus enemmän tilaajia, niin me panostetaan sitten enemmän meidän videoihin. Yritetään parhaamme. Mutta Niin, se olisi tosi kivaa, koska mä oon aina toivonut olla tämmönen tosi suosittu tubettaja. koska näillä vaan tulee aina 800. Ei pysty näkemään. Siis se näki, mutta mä en tiedä missä se on. Siis sen tuli ne niinku huutomerkit, mut mä en nähnyt sitä. Oh my god! Miten se tuli tuolta? Siis legit. Te voitte myös vielä myös joskus tehdä semmoisia maiden-videoita, jos haluatte. Joo. Voitte ehdotella mitään. Ne me voitais kuvata ihan puhelimella, et sitten ei tulisi niin pitkiä tällaisia mitään, että me vaan
Siis me yritetään koko ajan saada parempi tämmönen Joo, meillä on aina ollut vähän ongelmia näitä pelivideoiden kuvaamisessa, että mä oon aina ollut kuvaa pelivideoita, mutta se ei ole niinku onnistunut. Mä niinku vasta viime vuonna etin silleen, että how to screen record tai mitään tommoista, että Siinä mä olin niinku toi puhuteen ja se tekee tosi hyviä videoita. Mä haluaisin niinku tietää mitä se on tää screen record, kun se pelaa tietokoneella, mutta ei voi koskaan tietää. Joo, mutta jos teillä on jotain hyviä oikeasti screen record, sori jos me vaan pälpätetään, mutta tässä ei oo muutakaan, niinku, jos me oltais vaan hiljaa tässä, mä en usko, että ketään jaksais. Siis ne on aina nää samassa paikassa nää. Mä en tiedä nää Tyypit. No nää ukot vai nyt sanoo niin. Ne on aina niinku tässä. Niin. Hehe, sori mä oon tuolla sisällä. No, just se. Moikka. Kyllä kun mä en uskalla tulla pois täältä. No niin, nyt tuli. Mä oon täällä koko ajan. Mut siis jos teillä on jotain hyviä kuvausvinkkejä, tai Tää vedetään enää 2. niin kertokaa ihmeessä, koska... Joo. Mut jos se oikeesti voitte tilaa tän kanavan ja tykätä videoista, katsoa näitä vähän edes videoita, koska se olisi niin iso juttu meille. Jos tulee yksi tilaaja tällä hetkellä, niin me ollaan oikeesti niin iloisia. Ja me varmaan kiitetään jokaisessa videossa, että kiitos 2 tilaajasta silleen. Joo. Esim. 10 tilaajan tai 5 tilaajan. Koska musta tuntuu, että mun puhelimella on ainoa, tai siis mun käyttäjillä on ainoa tilaaja. Että oikeesti ketään muu ei oo tilannut, paitsi mä itse. Joten oikeesti Me aloitin tää tilatkaa. Sony Maija käyttää, niin siis me oltiin alussa silleen, kun me saatiin joku seuraaja ja me oltiin silleen... Oh my god, siis semmosia 11. Tää sama temppuvideo sai Aron tykkäystä, niin kiitos myös siitä tosi. Niin, ihan kiitos. Sai kai jotain yli 10 tykkäystä. Tai jotain 10 lähellä. Niin. Joten kiitos myös siitä tosi paljon. Niin. Me tarvitaan enää 2. Missä Siis ne meillä on ne ekat videot. Tuolla on yksi. Ne on ihan Tuolla on yksi sikahuonoja. sarja. Yes. Ei missä. Ei. Luokse! Tonne äkkiä. Ne pahvilaatikko heti kun sä pystyt. Oi ei. Se pitää kohta kellaturi. Oi Siis ne meidän... Toi ei ole siellä kiinni. Mut siis... Mä menin tuon noin, mutta mä en halua ottaa sitä, että mä vaan jään. Missä se on? Se on tuossa sisällä. Se on tuolla, kun se meni sinne. Tuossa. Mutta menee siis koko ajan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Että tää on alussa tää menossa. Onko sulla mitään näitä? Ei Koska oo. yhdellä on. Niin on, yhdellä on pakko olla. Niitä ei näy. Niin, siis 3 kertaa mä yritänkin sanoa, että ne meidän ekat videot on tosi tyhmiä. Me oltiin vaan sen meidän isällä silleen, että se oli joku 3 vuotta sitten, yli joskus 2020 tai 2021, että me halutaan niin tehdä YouTube-videoita. Sitten meidän iskä oli silleen, juu, saatte tehdä, kertokaa vähän, mitä te teette ja kaikkea tommoista. Sitten me tehtiin ja sit mun iskä piti aina laittaa sinne. Ja sit mä aikaisesti meidän iskalle, että sä lähdetään videoissa seuratkaa ja tilatkaa Mitä? kanavaa. Oli lähellä. Ja mä oon täällä videossa, kun mä en mene 8. Niin, en mäkään jaksais etsiä kyllä. Mäkin tuun tonne. Ja sitten me ei haluta poistaa niitä, koska ne on niin hyviä muistaa, niin älkää niitä välittäkö niistä. Kenelläkään ei oo enää videossa niillä niin. Siinä oli joku tytöt vesillä ja Lego Suvikemppuset ja Barbien tanssitunti, niin älkää niistä välittäkö. Mut nyt me yritetään ois tehdä paremmat videot. Joo. Ja heti kun tää loppuu, niin kun part 1 on siis, meillä on part 1 ja tää part 2. Mulla on siellä nämä No niin, voiks joku... Laser laksaa. Noin. Me vaan täällä, kun ei ekstra etistä. Mut siis vielä yksi asia näistä. Että tilatkaa siis kanava, vaikka te ette tykkäis meidän videoista. Koska Se nyt... auttaa tosi. Yes. Okei, nyt on part 1
Eli menkää katsomaan seuraavaksi part 2, jos teitä kiinnostaa. Moikka!